Hyvät Järviradion kuulijat, tämä on vaihtoehto EU:lle tiedotuskeskuksen tuottama europarlamentin ehdokkaiden haastattelusarja. Esittelyssä on yli 20 ehdokasta 5 eri puolueista ja listoilla olevia sitoutumattomia. Yhteistä näille ehdokkaille on, että he ovat EU-kriittisiä, jotkut enemmän, toiset vähemmän. Ja tämä ohjelmasarjahan tulee Järviradiossa torstaisin kello 19 ja uusintana sunnuntaisin kello 13. Ja minä olen Mari-Liisa Siira, eläkkeellä oleva toimittaja Helsingistä. Tänään haastateltavana on Suomen kommunistisen puolueen listalla sitoutumattomana ehdokkaana oleva Rita Daala Vantaalta. Tervetuloa. Kiitos. Kertoisitko nyt ensiksi kuulijoille, kuka sinä olet? Joo, eli mä oon 42-vuotias kirjailija ja klassinen sopraano. Mä oon matkustanut runsaasti ihan tuolta Siperiasta latinalaiseen Amerikkaan, Afrikan kauttakin, oon siellä Afrikassakin käväissyt. Ja tosiaan julkaissut tähän mennessä niin 12 kirjaa, siellä on joukossa muun muassa Portugali, Brasilia, Etelä-Meksiko, Kypros, aiheiset matkakirjat ja sitten sananvapausaiheinen kirja ja myös proosaa ja runoa. Ja sitten 2 antologiaa on toimittanut, afrikkalaisten ja keski-aasialaisten naiskirjailijoiden antologiat, ja 2 käännöstä olen myös tehnyt ja toimittanut, muun muassa portugalilaisen nykyrunouden ensimmäisen antologian suomeksi. Puhun 7 kieltä, eli siellä on normaalit ruotsit ja englannit ja sitten ranskaa, saksaa, italiaa, espanjaa, portugalia, ja pian lähden opiskelemaan venäjääkin. Ja koulutukseltani olen valtiotieteiden ja filosofian maisteri. Pääaineena olen opiskellut valtio-oppia ja yleistä kirjallisuustiedettä. Sivuaineita on kaikenlaista, johtamisesta, sosiologiaa ja naistutkimukseen ja teoreettiseen filosofiaan ja viestintään. Okei. No kerropa, miksi ryhdyit europarlamenttivaalien ehdokkaaksi käsittääkseni ensimmäistä kertaa? Joo, eli ensimmäistä kertaahan politiikassa olin 2012 kunnallisvaaliehdokkaana, Vasemmistoliiton ehdokkaana. Ja nyt tiedonantajan päätoimittaja Marko Korvela pyysi mua ehdokkaaksi. Ja sitten ajattelin, että voisin tässä nyt ehdokkaana hyödyntää vuosien varrella kerryttämääni tätä kansainvälistä ja sitten muuta kokemusta. Mullahan on myös laaja kokemus vapaana toimittajana, eli niin kuin tämä journalistinen tausta ja paljon tutkivaa journalismia. Eli mä nyt oletan, että mun tiedot ja taidot ja sitten se valtio-oppinen tausta niin olisi hyödyllisiä europarlamentissa. No sitten kuulijoita varmasti kiinnostaa, minkälainen suhde sinulla on EU:hun, kiinnostaa niin kuin ennen kaikkea. Eli onko se viha- vai rakkaussuhde vai jotain siltä väliltä? Minkälainen se on? Joo, eli mä oon tehnyt sen valtio-opin graduni myös niin kuin EU-aiheesta, eli siinä tavallaan vertailin SDP ja kokoomuksen ulko- ja turvallisuuspoliittista retoriikkaa 1995-2000 tehdyissä eduskuntaryhmäpuheenvuoroissa. Silloinhan mä olin ehkä vielä lievästi EU-kriittinen jo siellä alkuvaiheessa sitä jäsenyyttä, mutta nyt tässä vuosien varrella on tullut yhä EU-kriittisemmäksi. Kyllä jo alun perin näin EU on tämmöisenä niin kuin ennen muuta niin kuin, virkamiehiä ja sitten niin kuin, akateemisen tason asiantuntijoita hyödyntävänä projektina, ja tässä vuosien saatossa niin EU on todistautunut enemmänkin niin kuin tämmöiseksi suurpääoman projektiksi, että siellä on se sosiaalinen ulottuvuus, joka kyllä sinne perussopimuksiin ja kirjoihin on kirjattu, niin sen kehittyminen on jäänyt lapsen kenkiin, että ei voi sanoa, että EU olisi niin kuin laajasti kehittynyt ihmisoikeuksien niin kuin unionina, että siinä mielessä olen pettynyt ja skeptinen. Joo, sitten kuulijoiden kannalta yksi sellainen selkeä kysymys suhteestasi EU:hun on, että pitäisikö sinun mielestäsi Suomen jossain vaiheessa erota EU:sta tai eurosta?
Joo, mä siis uskon, että kaikki eroamispäätökset pitää tehdä niin kuin parlamentaarisen päätöksentekomenettelyn kautta. Eli siis kai jos massiivinen vastalause EUlle tulee, niin ensin mahdollinen kansanäänestys. Jos kansanäänestyksessä kansa sanoo, että ei EU:sta eroamiselle tai sitten ei niin kuin, tai siis kyllä EU:sta eroamiselle ja kyllä myös EMU:sta ja eurosta eroamiselle, niin sitten jos tämän niin kuin eduskunta vielä hyväksyy, niin sitten on ihan sitä mieltä, että pois vaan. Joo, tämä on siis eurovaaliehdokkaiden haastattelusarja ja nyt haastateltavana on vantaalainen Rita Dahl. Yksi sellainen ajankohtainen EU-politiikkaan liittyvä asia on tämä yhteinen ulkopolitiikka, josta nyt aivan viime aikoina on nähty esimerkkejä, että miten tämä EU:n yhteinen ulkopolitiikka toimii. Mitä mieltä olet siitä, onko EU toiminut viisaasti tässä Ukrainan kriisissä? Joo, no siis yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on näistä EU:n toinen näistä peruspilareista. Eli siihen me ollaan jo sitouduttu ihan siinä, kun ollaan liitytty jäseniksi ja jokainen jäsenvaltio siihen sitoutuu. Sitten se, miten EU on toiminut Ukrainan kriisissä, niin puolin ja toisin on tehty virheitä myös Venäjän suunnalla ja EU:n suunnalla. Siis sehän lähti käyntiin siitä, kun Janukovits tai ei suostunut allekirjoittamaan tätä assosiaatiosopimusta ja siitä lähti sitten käyntiin tämmöinen massiivinen kansan vastarinta, joka liittyy kyllä enimmäkseen siihen, että kansa on tyytymätöntä tähän Ukrainan hallintoon ja korruptioon. Ja kyllä siihen tilanteeseen pitäisi saada ratkaisu niin kuin EU, Naton ja Yhdysvaltojen kesken niin kuin neuvotteluratkaisu ja semmoinen, että siellä niin kuin Ukrainalle löytyy tarpeeksi niin sitä taloudellista tukea, että onko se 20 miljardia, jonka Ukraina tarvitsisi tukea. Toisaalta niin kuin Suomihan ei ole tunnustanut tätä Venäjän Krimin haltuunottoa. Ja nyt ei tällä hetkellä tiedetä, että mitkä Putinin tulevaisuuden suunnitelmat on. Että näyttää ilmeisesti siltä, että hän kaavailee tämmöistä laajempaa niin kuin kaappausta, että se myös niin kuin Transnistrian haltuunottoa. Pitäisikö sinun mielestäsi Suomen ylläpitää kuitenkin näistä EU-määräämistä poikoteista huolimatta hyviä suhteita Venäjään? Suomi on geopoliittisesti aika pieni toimija mun mielestä ja jopa se Kivenkekkosen linjasta lähtien niin on tietysti Suomen ulkopolitiikkaan kuulunut nämä hyvät niin kuin Venäjän suhteet. Niin mun mielestä Suomen pitäisi yritellä luovia kaikkien näiden suurten toimijoiden keskellä, että hyvät suhteet joka puolelle myös niin kuin EU:hun ja Venäjän lisäksi. No niin, sitten tämä talouspolitiikkahan on yksi oleellinen asia EU:ssa ja kaikille jäsenvaltioille. Jos ihan yleisesti arvioisit aluksi sitä, että onko komissio ja suomalainen talouskomissaari Olli Rehn onnistuneet talouspolitiikassa? No, vuosien saatossa on todistautunut, että talouspolitiikka, talouskuripolitiikka on ollut epäonnistunutta. Eli sehän nyt on, työttömyys on lisääntynyt ja tämä nuorisotakuu ei toimi ja sitten tiettyjen kansojen tilanne on niin kuin huonontunut entisestään tuolla Välimeren maissa. Ja sehän liittyy sitten tietysti siihen laajemmin, että talouspolitiikka on väärän suuntaista. Nyt on keskitetty tähän tarjonnan kiihdyttämiseen, kun pitäisi sen sijaan niin kuin palata tähän kysynnän taloustieteen, keynesiläisyyteen ja huolehtia siitä, että julkiset palvelut on riittävät ja tarpeeksi edulliset jokaiselle saatavilla olevat. Ja myös se, että talouspolitiikassa ja finanssipolitiikalle täytyy asettaa tarkat rajat, että EU saa tai EMU saa tukea pelkästään näitä julkisia yhteisomisteisia pankkeja, ei sijoittajapankkeja. Myös Tobinin vero pitäisi saada mahdollisimman pian voimaa ja sitten tämmöinen täydellinen veroparatiisikielto.
Eli niin kuin tämmöistä vastuullista talouspolitiikkaa, missä kansalaiset ei kanna vastuuta pankkien tappioista ja spekuloinneista. Joo, no, talouspolitiikkaan liittyy sitten muun muassa tämä vapaakauppasopimus EU:n ja USA:n välillä, jota alettiin neuvotella muistaakseni viime kesänä. Se on siis neuvottelujen alla. Se englanninkielisestä nimestä tulee lyhennys TTIP. Sinä olet tästä asiasta käynyt esitelmöimässäkin joissakin tilaisuuksissa, niin kerropa vähän, mistä siinä on kysymys ja mitä ongelmia siinä on. Joo, eli sitähän nyt neuvottelee Obaman hallinto yhdessä Euroopan komission kanssa. Ja tällä hetkellä siinä suurin ongelma on se, tämä läpinäkyvyysongelma, että kansalaisyhteiskunta ei saa käsinsä näitä neuvotteluasiakirjoja ollenkaan. Eli yli 60 suuryritystä saa ihan reaaliaikaisesti nämä neuvotteluasiakirjat käsiin, mutta ne on pimennossa kansalaisyhteiskunnalle. Tätähän on moni taho vaatinut näitä vapaakauppaneuvotteluita keskeytettäväksi välittömästi, eli muun muassa se on tärkeä poliittinen vaatimus, sen on esittänyt Saksan suurin ammattiliitto, metalliliitto, että ne pitää keskeyttää välittömästi. Ja tämä muuten tämä asiakirjojen salaisuus ja sopimuksen salaisuus koskee myös viime vuonna marraskuussa voimaan tullutta Kanada ja Euroopan välistä vapaakauppasopimusta. Se on täysin salainen. Tässähän tämä Kanada ja EU:n välinen sopimus, sen neuvottelussa meni 14 vuotta, eli nämä on pitkiä prosesseja. Ja tällä hetkellä niin Suomen puolueista ilmeisesti vaan Vasemmistoliitto on välittömästi tai vaatinut näitä vapaakauppaneuvotteluiden välitöntä katkaisemista. Tämähän on ongelma ennen kaikkea niin kuin työntekijöiden ja sitten luonnon ja oikeuksille ja sitten myös tämmöisille eurooppalaisille standardeille, mitä me ollaan saatu vuosikymmenten saatossa neuvoteltua työntekijöille ja kaikille muille. Se on myös suuri uhka esimerkiksi ilmastopolitiikalle, koska jos nämä amerikkalaiset ja eurooppalaiset suurimmat megayhtiöt saisi tahtonsa läpi, niin sitten mitä luultavimmin ilmastopoliittiset rajoitukset, joita pitäisi tehdä kiireesti noin 15 vuoden kuluessa, jotta ei ilmasto radikaalisti lämpenisi ja jotta me pystyttäisiin jatkaa elämistä maapallolla, niin kaikille tämmöiselle tämä olisi suuri uhka. Eli nyt on niin kuin tosi tärkeistä asioista kysymys. Mites toi se, että voidaan haastaa tämän sopimuksen perusteella niin kuin hallitukset vastaamaan? Joo. Kerrotko siitä vähän? Joo, myös tämä, että tämä sopimushan toisi mahdollisesti voimaan tämmöisen niin kuin epäneutraalin tuomioistuimen, mikä olisi näille suuryritykselle myönteinen, tai siis siellä istuvat tuomarit ei olisi niin neutraaleja, ja siellä saattaisi käydä niin, että siis suuryhtiöiden edut ajaa kansallisvaltioiden etujen edelle. Ja nyt on tämmöinen ennakkotapaus jo olemassa, että Philip Morris, tämä tupakkajätti, on haastanut yhden valtion oikeuteen. Eli se oikeuteen haastaminen tapahtuu sillä perusteella, että joku valtio on häirinyt ikään kuin markkinatilannetta. Aivan. Aika hurjia näkymiä avautuu siitä. Joo. Joo. Sitten semmoinen aihe ehditään tässä käsitellä vielä kuin demokratia. Onko EU mielestäsi riittävän demokraattinen? No periaatteessa suorilla kansanvaaleilla me valitaan sinne europarlamenttiin meidän edustajat, mutta komission koostumus on sitten ihan täysin niin kuin kansanvallan ulottumattomissa. Että kyllä siihen mun mielestä pitäisi saada joku demokraattinen mekanismi myös siihen, miten nämä komissaarit valitaan. Että ehkä voisi ajatella, että komissaarit voisi valita parlamentti. Tai sitten yksi mahdollisuus olisi, että suoralla kansanäänestyksellä valittaisiin myös komissaarit ihan Euroopan laajuisesti.
Ja koska komission valtahan siellä on niin kuin merkittävin tällä hetkellä. Entäs nämä virkamiehet, kukas ne valitsee, niin kuin EU:n ulkoministeri on, meillä on ja presidentti on? Joo. Onks ne komission vai Eurooppa-parlamentin? Itse asiassa siihenkin voisi olla hyvä saada joku tämmöinen demokraattinen mekanismi tyyliin, että joko parlamentti tai sitten suora kansanäänestys, niin siihen sen presidentin valintaa, että nythän se menee vaan, se parlamentti äänestetään sinne sitten suoraan, ja sittenhän siellä on kaikki nämä muut hallintoelimet, nämä Euroopan valtion päämiesten Coreper ja kaikki nämä muut sitten, mihin ei tietenkään suoraan pystytä vaikuttamaan. Niin, tuo kansalaisten vaikutusmahdollisuus on aika pieni, varsinkin kun sitten näihin hallintoelimien kokoontumispaikka aika pitkät matkat Brysseliin ja Strasbourgiin. Joo. Se rajoittaa kansalaisvaikuttamista, vai? Joo, ja siis siellä on merkittävät kansalaisjärjestöt, niin ja tietysti suuryritykset niin toimii siellä. Siellä on oma loppausmekanisminsa, että yritykset loppaa siellä parlamentaarikkoja ja muita merkittäviä toimijoita. No, onko sulla mitään viisasta kiveä, miten voitaisiin demokratiaa lisätä EU:ssa? No just näitä suoria kansanäänestyksiä niin, enemmän siihen valintatapaan, jotenkin myös tämä komission valinta, pitäisikö se toimittaa sitten suoralla kansanäänestyksellä, voisiko kansaa niin paljon luottaa vai pitäisikö se sitten jättää joidenkin asiantuntijoiden tehtäväksi, siitä voisi keskustella. Aivan. No joo, sitten jos sinä pääset europarlamenttiin, niin kerropa, mitkä olisivat ne asiat, joihin sinä siellä haluaisit vaikuttaa, ja mikä sinulla olisi agendana siellä? Joo, tietysti niin, ihmisoikeudet on mulle tärkeitä, myöskin tämmöinen ihmisarvoinen työ kulttuuri ja taide, ja se, että taiteilijoilla on riittävät toimeentuloedellytykset. Tietysti kestävä talouspolitiikka, eli talouspolitiikka on suunnattava sinne vasempaan suuntaan, ja juuri niin kuin julkisten palveluiden julkisia palveluita kannattavaan suuntaan, ja riittävän edullinen sosiaali- ja terveys- ja koulutus kaikille taattava, ja muun muassa nämä olisi ainakin mun agendalla. Okei. No lopuksi mitä haluaisit sanoa Järviradion kuulijoille, vai jääkö jotain sydämelle vielä, mitä haluaisit sanoa, erityisesti potentiaalisille äänestäjille? No, jos olette ihmisiä, jotka välitätte ihmisoikeuksista ja kaikkein heikoimmassa asemassa olevista ihmisistä ja siitä, että Eurooppaa ohjattaisiin niin kuin talouspoliittisesti kestävämpään suuntaan, sellaiseen suuntaan, että ihmiset ei kanna riskejä pankkien tappioista ja spekuloineista ja valuuttamarkkinoiden heilahteluista, niin silloin ehkä kannattaa harkita mua ja myöskin sen, niin kuin sen kokemuksen puolesta ja kielitaidon puolesta. Että uskon, että vuosien aikana olen kartuttanut tämmöistä kokemusta, joka olisi hyödyllistä myös siellä europarlamentissa. Joo, kiitoksia europarlamenttiehdokas Rita Dahl Vantaalta. Ja tämähän oli vaihtoehto EU:lle -tiedotuskeskuksen haastattelusarja europarlamenttiehdokkaista. Sarjassa esiintyy noin 20 EU-kriittistä ehdokasta. Ja tämä ohjelma tulee torstaisin kello 19, ohjelmasarja siis, ja uusinta sunnuntaisin kello 13, joten olkaahan kuulolla, kuunnelkaa Järviradiota.